Kristian Kuusela sarjatasoihin 0-4 voitolla Ilveksestä sarjan parhaalla pelillä. Millaisena sä itse tämän matsin näit? No, melko lailla se 60 pystyttiin pelaamaan hyvin, ja pystyttiin parantamaan, ollaan pelipeliltä pystytty parantamaan, ja nyt oli paras peli taas, että vielä vaatii parannusta, mutta kyllä mä näen, että me ollaan löydetty avaimia tuohon, miten me pystytään sitä tekemään. Niin kuin sanoit, niin peli peliltä koko ajan paremmalta ja paremmalta näyttää, niin mistä se sun mielestä kertoo? No, ollaan opittu niistä aikaisemmista peleistä ja sitten pystytty pelaamaan enemmän omaa peliä, että päästy kiekon kanssa heidän päätyyn ja pysymään. Tänään oli kumminkin hyvä, että hyökkäät pysty pysyyn kiekossa ja saatiin sitä kautta painetta sinne, että ei se lähde saman tien kiekko pois. Niin ja muutenkin tänään aktiivisuus taisi olla yksi iso avain voitto. No joo, kyllä me pyritään pelaamaan aktiivisesti, kun sen on paikka ja jos ei tyhmä kannata olla, mutta mennään, kun paikka on. Tänään monella tapaa myös hyökkäyspeli näytti paremmalta kuin aikaisemmin sattuessa muun muassa teidän kenttä Haapala ja Lajun kanssa, niin siellä alkoi tulla niitä vanhoja kunnon sommitelmiä, sullekin muun muassa maali ja Lajulle 3 syöttöä, niin alkaa kun pikkuhiljaa kemiat loksahtelee. No kyllä ne siellä on koko ajan ollut, ettei ne mihinkään häviä, mutta pitää vaan saada vielä meidänkin paremmin pysyttyä kiekossa ja peli peliltä parantaa, niin kyllä se sieltä tulee vielä parempi peli. Millä mielin kohti keskiviikkoa? Aika huikea sarja taitaa olla pelata tämmöinen Tampereen paikallinen. No kyllä on hieno pelata ja tiukkoja pelejä, niin kuin playoffissa pitääkin olla. Hyvä fiilis hallissa, niin mikä sen parempaa, kyllä näistä pitää nauttia.